sä siis seuraisit tätä kanavaa. Ja niin, mutta ei teidän ole pakko. Mä tykkään teistä kuitenkin, jos te seuraatte mua. Ja niin mä tein näitä videoita sen takia, että te saisitte vihkettä, joten moikka! Ja siis vielä yksi asia, että mä en tiedä jotain, mutta toivottavasti mä saisin seuraajia. Moikka!